Suunnitelma on viettää vapaa-päivää nyt. Kyllä. Luonnossa. Kyllä. Kirkkoniityn kodalle retkeilyreittiä. Sieltä sitten Höpäkkiin retkeilyreittiä. Kirkkoniityn kodalla ainakin varmaan syödään eväitä. Joo. Meillä on termari ja eväitä mukana. Täällä on hyvät uudet merkit tehty. Joo, että... ei voi eksyä. Tuulimyllypolku. Reitti lähtee tuonne. Noi punaiset tolpat näkyy. Ja reitin extreme-osuus sit tässä kohtaa. Kyllä. Tässä helposti lähtee ton kohti tuulivoimaloita. Edelliskesänä tää on kulotettu metsähoitoyhdistyksen toimesta. Muisteltiin niin, että... Onko hyvää? Ja tässä meni äsken polkujuoksija meni äsken, että polkuja löytyy Kellahdelta. Tuolla taustalla näkyy toi Kellahden Alpit. Mimi. Mimi. No joo, tässä on siis tota kaivikoneella tehty raivausta, harvennusta, ennakkoharvennusta. Jätetty tommosia aika isoja kantoja. Joo, nää ei oo vielä pahimmasta taas. Ja teräviä. Niin, eihän tää niinku kauhean nätinäköistä oo ja voi olla vähän vaarallista eläimillekin joku täällä kulkee. Laajentuu varmaan toi kierrätyskenttä. Kierrätyspuisto. Laajentuu. Täällä on ihan valtavia määriä, mitä täällä hakataan mettään tälle. Siinä on tehty nuotio valmiiksi. Tai ei tarvitse muuta kuin sytyttää. Ei tarvi. Liinit ollaan täällä kodalla. Tää on rakennettu varmaan siinä 2000-luvun alussa. Täällä on ollut muun muassa useita metsäkirkkoja ja paljon happeninkiä. Tää on tosi ollut luonnon rauhassa. Nyt on ehkä vähän tällaista taustaääntä, mutta sekin riippuu vähän keleistä. Mutta joo, täällä on kiva tällainen kallioinen paikka, niin kuin näkyy. Aurinko paistaa mukavasti. Voi paistaa ulkon makkaraa tai sit sisällä tuo kodassa. Tähän mennessä on ollut tosi hyvä retkipäivä, aurinkoinen, pikkasen tuulee, ehkä noin. Jos täällä olisi lämmintä, 5 astetta lämmintä. Tänään on suunnitteilla semmonen, no nyt on mittarissa 4,5 kilsaa suurin piirtein ja tästä lähdetään kohti Höpäkkiä sitten. Höpäkki on varmaan tästä joku, no Eteläjoen parkkipaikalla tästä 2 kilsaa ja siitä sitten vielä Höpäkkiä. Tätä retkeilyreittiä kun menee, se menee aika läheltä yhtä tuulivoimalaa, niin talvisaikaa kannattaa olla varovainen. Et tosiaan, jos on pakkasta lunta jäätä, saattaa kertyä noihin siipiin, niin se voi heittää sieltä sitä, että varovaisuutta noudattaen. Joo, ja sit piti vielä sanoa, että meillä on aina mukaan tommonen, kun me retkeillään, niin roskapussi on mukaan, niin otetaan roskia maasta. Tai kerätään, jos noin semmosia näkyy, että roskaton retkeily kaikkialla. Täällähän niitä roskahuoltoa ei oo, eli kaiken mitä jaksaa tän kantaa, niin kaiken jaksaa kantaa myös pois täältä. Ja sitten noi varoitukset vielä senkin mukaan kannattaa katsoa tuolta Ilmatieteen laitoksen sivuilta, että jos on ruohikkopalovaaraa tai metsäpalovaaraa, niin silloin nuotioa ei saa sytyttää.
Minkälainen tämä pätkä täältä Kirkkoniitulta tähän? Kiva. Joo, siinä on kallio ja siis helppo kulkune. Tämä on kyllä ihan hyvä, jos jättää vielä auto tähän satamatien Eteläjoen parkkipaikalle. Joo. Tästä oli, mitä tuossa lukee? 3.1.